Jokaisen pyöräilijän tärkeä varuste on kypärä. Tässä nyt on tällainen meidän tallin käyttämä malli, joka on hyvin ilmastointu, ei paina paljon. Jos katsotaan tänne kypärän sisälle, niin täällä on erilaisia pehmusteita, jotka on helppo vaihtaa oman fiiliksen mukaan. Ja sen lisäksi on tämmöinen takana kiristettävä panta, joka säätyy jokaisen oman pään mukaan vielä. Tärkein on se istuvuus, että se istuu kunnolla. Ja kun kypärä laitetaan päähän, niin ensimmäisenä kiristetään tämä leukahihna, joka on sopivan tiukalla sillä tavalla, että sinne muutama sormi mahtuu leuan ja hihnan väliin. Silloin se on sopivalla tiukkuudella. Ja sen lisäksi takaa löytyy tämä kiertopanta, joten kiristetään sitä pantaa sen verran, että kypärä ei heilu enää päässä, jolloin se on mukava sitten pitää. Ei purista, ei paina paljon. Ja sitten on vielä tässä hihnojen sivussa on tämmöiset pienet nupukat, mitkä pitäisi olla tässä korvalehden alapuolella suunnilleen.